No Jyrki tässä Valon kanavalta, moikka. Mä tulin tekemään taas tämmöisen lyhyen päivityksen. Ei mulla oikeastaan mitään asiaa ole. Mutta jotenkin nyt nämä energiat on semmoista, että ei tahdo pysyä oikein housussa. Että pitää varmaan hankkia henkselit tai jotain. Tuossa viime viikon loppuna mä olin metsällä taas metsässä kävelyllä ja tämä homma niin kuin näytettiin mulle näin, että tuleva vuosi, tai kun meneillään oleva vuosi, tulee olemaan hyvin tämmöinen hämmentävä ja ehkä kaoottinen kaikille. Se näytti vähän sillä tavalla, että kun tiskijukka vaihtaa biisiä sillä tavalla, että se miksaa niin, että se edellinen biisi menee vielä, kun uusi alkaa soimaan siinä päällä. Hetken aikaa ne on päällekkäin. Niin se on vähän semmoinen sekametelisoppa, tämä koko vuosi. Eli tämä vanha järjestelmä pikkuhiljaa poistuu ja luhistuu ja uusi, parempi maailma alkaa rakentua siihen limittäin ja lomittain. Ei ole mitenkään sillä, että vanha päättyy naps ja uusi alkaa suoraan siitä, vaan ne on päällekkäin. Uutta rakennetaan samaan aikaan, kun vanhaa puretaan. Ja jopa sellaiset, jotka luulee tietävänsä jotain, niin tulee olemaan ihmeessään, että kuka tässä oikeastaan, kuka tässä tekee päätöksiä? Kuka tässä niin kuin heiluttaa tahtipuikkoa, koska viranomaisetkin puhuu ristiin samoista asioista. Eli päättävissä elimissäkin osa saa ohjeensa edelleen jostain muualta kuin toiset. Näin tämä niin kuin näytettiin. Ja nyt mä sanoin, että tämä tammikuun alkupuoli tulee olemaan vielä aika rauhallista, mutta tuossa varmaan ensi viikolla, nyt on siis 12. päivä tammikuuta 2022. Mä luulen, että ensi viikon puolella alkaa näkymään jo enemmän roisketta. Ja sitten tuossa itse asiassa yhdeltä näkijältä, no Pirkko Stolt, nimiseltä näkijältä tuli mulle viesti, hän laittoi mulle WhatsAppia, että tämmöinen piti mulle kertoa, että joku semmoinen asia, mitä mä oon paljon pähkäillyt, niin se tulee ratkeamaan 3-4 kuukauden kuluttua. Mä luulen, että se ei ole henkilökohtainen asia, tai jos se on, niin se silti liittyy näihin maailman tapahtumiin. Eli mennään sinne johonkin pääsiäisen tienoille. Mä uskon, että alkukevät, tai siis koko kevät tulee olemaan aika vauhdikasta aikaa. Nyt täytyy miettiä jotain muutakin popsittavaa kuin popcornia. Jotain terveellisempää. Täytyy vetää vaikka porkkanaa rouskuttaa. Ja nyt, mikä on riemastuttavaa, niin tämä valtamedian narratiivi alkaa rakoilla. Joko siellä on valkohatut on jo johdossa, tai sitten ihmiset on vaan niin kuin herännyt, että nyt riittää tämä pusetus. Tai sitten on huomattu, että jos ei muuteta tätä kurssia, niin meitä ei kohta enää ole. Siellä oli Hesarin pääkirjoituksessa, oli tässä pari päivää sitten. Aika kriittisesti tarkasteltiin ministeri Krista Kiurun puheita, kuinka hän käyttää asiantuntijoiden kommenteista tämmöisiä osatotuuksia, rakentaa niistä semmoista viestintää, mikä tukee sitä haluttua vaikutusta. Eli totuutta muunnellaan, peitellään, vääristellään ja osatotuuksista rakennetaan semmoinen narratiivi, kun halutaan. Mikä oli mun mielestä Hesarin pääkirjoitukseksi aikamoinen. Tämäkin oli mielenkiintoinen uutinen, että tämä Sanoma-osakeyhtiön, oliko se liiketoimintajohtaja, on tullut lääketeollisuudesta. On ollut 15 vuotta töissä Pfizerilla. Aika mielenkiintoinen eturistiriita kyllä sitten niin kuin tämänhetkiseen työhön.
pitäisi puhua objektiivista totuutta. Onhan sekin mahdollista. Joo, ja sitten Iltalehdessä oli, että WHO:n mielestä näissä jatkuvissa tehosterokotuksissa ei ole mitään järkeä. Joku selvästi on nyt valta vaihtunut, että täällä tietotoimistoissa on nyt valkoisia hattuja, mustahattujen joukossa, tai sitten ne on kokonaan valkohattujen kontrollissa nyt, koska nyt tämä narratiivi selvästi hajoaa käsiin. Myöskin on ollut tämä uutinen, että lääkärit vaatii, että koronaa on tästä eteenpäin käsiteltävä tavallisena influenssana. Ei sen kummempana. Niin kuin se on aina ollutkin. Mutta tämä on mahtavaa aikaa. Mahtavaa aikaa. Me oltiin, ihmiskunta oli näin lähellä luisua tähän dystopiaan, tähän täydelliseen maailmanvaltaan, mitä ollaan oltu ajamassa. Ja on siellä edelleen niitä tahoja, vaikka Gitmo on pullollaan, eli Guantanamo Bay. USA on tämmöinen vankitukikohta, joka on Kuubassa. Silti on näitä tahoja, jotka vielä ajaa näitä agendoja. He eivät vaan tiedä, että heidän pomonsa on jo ehkä poistettu pelistä. Teidän vuoro tulee aivan pian. Hyvin pian. Voitte ehkä jo pidättää hengitystänne, kun odotatte, että koska kolkutellaan ovelle. Tai sitten täytyy tehdä täyskäännös. Siihenkään ei ole enää kauheasti aikaa. Joo, tämä oli myös mielenkiintoinen, että on puhuttu näistä USA:n sotilastuomioistuimista. Nehän eivät voi toimia muualla kuin vieraan vallan maaperällä. Ne eivät voi toimia USA:n maaperällä. Sen takia nyt Guantanamo Bayhin, tähän USA:n sotilastukikohtaan, missä on muka ollut vain parisataa terroristia vangittuna. Sinne on rakennettu massiivisia komplekseja viime vuosina. Ja se alkaa olla nyt jo täys. Ja sinne nyt tuli uusi toinen oikeussali lisää, koska entinen ei riittänyt. Ja sinne menee satoja lentoja päivässä tällä hetkellä. Yleensä vaan menolippu. Ja toinen paikka, missä sotilasoikeudenkäyntiä pidetään, on Washington DC, USA:n itärannikolla, eli USA:n pääkaupunki. Joka ei ole USA:n maaperää. Se on vähän niin kuin Lontoon City, keskellä Lontoon kaupunkia. Tai Vatikaani Italiassa. No itsehallintoalueita. Mutta näin mä oon ymmärtänyt, että Washington DC:n entisiä hallintorakennuksia käytetään tällä hetkellä sotilastuomioistuimina. Aika näyttää, mitä sieltä sitten tihkuu. Mutta näin tää pikkuhiljaa alkaa levittäytyä nenän eteen. Mä seurasin tuossa vähän aikaa sitten, tai siis mä oon seurannut jatkuvasti tätä brittinäkijää Louis Jonesia. Mutta muutama aika sitten oli tämmöinen yksi hyvä sessio hänellä, jossa hänen vastikään edesmennyt veljensä Paul tuli linjoille. Ja hän kertoi, että Hillary Clinton ei ole se, joka väittää olevansa. Obama ei ole se, joka väittää olevansa. Ja Trump ei ole se, joka väittää olevansa.
No nyt tietysti joku ajattelee, että oo joo, ne on kaikki jo kuollut ja kloonattu tai sitten se on joku näyttelijä tilalla. Mutta ei, kyllä siis ainakin Trump on elossa. Samassa istunnossa tuli myöskin, että Antikristus on jo täällä, mutta heitä on itse asiassa kolme. Kaksi miestä ja yksi nainen. No tästä taas voisi helposti vetää yhtäläisymerkit. Jaha, Obama ja Trump ja Hillary Clinton. Siinä on ne kolme antikristusta, mutta ei se ei mene näin yksinkertaisesti sekään. Kaikenlaista voidaan heittää ilmoille, mutta aika näyttää sitten. Aika näyttää. Helmikuun alussa alkaa kiinalaisen systeemin mukaan tiikerin vuosi. Ja silloin tämä vauhti vaan kiihtyy. Tämä tulee olemaan mahtava aika. Mitäs muuta? Ai niin, sitten se olisi nyt tärkeää. Manifestoikaa sitä uutta ideaalimaailmaa, minkä haluatte nähdä, koska teistä jokainen omien kykyjen mukaan on oman elämänsä luoja ja tämän kollektiivisen maailman luoja. Ei ole mitään kiven hakattua tulevaisuutta, on vain todennäköisyyksiä ja ne muuttuu sen mukaan, miten me ihmiset muututaan. Ja nyt olisi myöskin tärkeää pysyä tuomitsemattomuudessa. Eli ei pidä tuomita toisia ihmisiä. Nämä, jotka on ajanut näitä agendoja, sekaantunut vähemmän tai enemmän hirvittäviin asioihin, he ovat sieluna ihan samanarvoisia. Vaikka tällä tavalla ihmiskehossa persoonana he olisivat täysiä persreikkiä. Sieluna he ovat samanarvoisia. Aina kannattaa nostaa itsensä korkeammalle tasolle ja katsoa ylhäältä alas. Niin sehän näyttäytyy niin, että nämä persreijätkin ovat tulleet tänne vapaaehtoisesti näyttelemään sen oman osuutensa tässä näytelmässä. Ja jonkun täytyy olla se pahis kaikissa näytelmissä. Ei kaikki voi olla hyviksiä. Joidenkin pitää olla niitä pahiksia, muuten siitä ei saa mitään näytelmää. Jotkut on tosi ansiokkaasti näytellyt, kyllä sen oman osansa täytyy sanoa. Ja sieluna he ovat luojan edessä samanarvoisia. He ovat vain valinnut tietyn kehityslinjan ja jotkut muut on valinnut toisen kehityslinjan. Ja jotkut muut vaan ajelehtii elämän läpi kehittymättä ollenkaan. Mutta jotkut on vaan tullut ansiokkaasti esittämään sen pahiksen roolin. Sieluna he on samanarvoisia. Sieluna me ollaan kaikki yhtä. Eli ei tuomita. Toki meillä on maallinen oikeus, joka sitten langettaa tuomioita. Mutta näin niin kuin persoonana, ihmisenä, ei pitäisi tuomita ketään toista ihmistä. Se voi olla, että hän vaan toimii oman sielun sopimuksensa mukaan. Se voi olla, että hän on täällä vaan tekemässä sen oman osuutensa tässä ylösnousemusprosessissa, eli ravistelemassa ihmiskuntaa hereille. Niin, että me nähdään, me löydetään se totuus tästä. Mikä tässä elämässä on totta? Mikä on kulissia? Mikä tässä on arvokasta? Ja mikä on yhdentekevää? He ovat tulleet tänne sen takia. Ja näin mä näkisin sen, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Tavalliset pulliaisetkin ravistellaan hereille.
Meidän on tarkoitus herätä siihen, mitä tässä maailmassa tapahtuu, tai mitä voi tapahtua, jos me ei olla hereillä. Ja tarkoitus on, että me kaikki otetaan vastuu omista energioistamme. Ja se tarkoittaa sitä, että jokainen ottaa vastuun omista teoistaan, tekemisistään, sanomisistaan, reaktioistaan, ajatuksistaan, valinnoistaan. Sitä se tarkoittaa. Sulla on joka hetki tilaisuus valita, mitenkä sä mihinkäkin asiaan reagoit. Minkälaista energiaa sä annat itsestäsi ulospäin. Se on se vastuu. Vastuun ottaminen itsestä, omista energioista. Ja sitä tämä nyt sitten tämä aika saa meissä aikaan. Ja mä näkisin, että nämä valkohatut on nyt ohjaksissa, mutta meidän pitää itse kansalaisten ottaa nämä ohjat käsimme, koska muuten me ei opita mitään. Jos vaan tuolla kulisseissa valta vaihtuu ilman, että me ollaan tehty mitään, niin me ei opita mitään ja tämä sama dystopia toistuu jossain vaiheessa. Se on tapahtunut täällä maapallolla aikaisemminkin. Täällä on ryssitty hommat monta kertaa. Ja nyt me ollaan tuudittauduttu taas siihen, että joku muu tekee. En minä, joku muu. Ja nyt se ei enää käy. Nyt me tavalliset kansalaiset ruvetaan tekemään tietoisia valintoja ja osallistumaan asioihin, yhteisiin asioihin. Tämä on tämä tarkoitus tässä. Eli me itse pelastetaan itsemme. No, tulipas tästä nyt paasaus. Mutta joo, tosi hienoa aikaa eletään. Ja semmoinen tuli vielä mieleen, tämä Louis Jones sanoi, että tässä on, me ollaan ihan semmoisen ajan kynnyksellä, että hän näkee, että ihmiset vaihtaa TV-kanavia kaiken aikaa, koska sitä tietoa tulee semmoisella tahdilla joka tuutista, ja kukaan ei halua niin kuin missata mitään osasta, vaan jengi tuijottaa telkkaria, siis ne, jotka on tottunut saamaan tietonsa telkkarista, ne vaihtaa kanavia kaiken aikaa, että mitähän tuolta tulee. Se on sama kuin meillä valopäillä, mitkä seurataan YouTube ja muita kanavia, niin me vaihdetaan kaiken aikaa eri kanaville ja tietolähteeseen, että mitähän, olisiko tuolta tullut jotain uutta ja niin poispäin. Koska se tiedonjano on niin valtava. Niin tämä on nyt edessä suurilla massoillakin. Ja tämä Louis Jones näki, että se on, me ollaan ihan tämän kynnyksellä. Joo. Kyllä tästä tulee hieno juttu. Toivottavasti ei tule niin paljon sitten joka tuutista, että mä en ehdi ollenkaan itse tänne kanavalle. Vitsi, että tämä on jännää. Tämä on jännää aikaa. Todella moni sielu haluaisi olla täällä planeetalla tähän aikaan. Mä muistan joku joskus kanavoi, että jos kaikki olisi päästetty tänne inkarnoitumaan tähän aikaan, kaikki ketkä haluaa, niin koko maapallon ympäri meitä olisi niin kuin 9 metrin korkuinen pino vieri vieressä ja päällekkäin täällä näin. Joten olen kiitollinen, että sut on päästetty tänne. Tässä on semmoinen senioriteettiperiaate, että niillä, joilla on suurin todennäköisyys klaarata tämä ylösnousemusprosessi, niin heidät on päästetty tänne inkarnoitumaan ensisijaisesti. Mahtavaa. Ei pidemmittä puhetta, nähdään taas pian. Moi moi.